Tervetuloa PG-podcastin pariin. Uutta jaksoa taas mikin takana Nissisen Teemu ja Nirkkosen Markku. Mikä meno, Markku? Mistäs tänään puhutaan? Moro Teemu. No ekaksi tuohon menokysymykseen vaikka, niin meno on nyt rupeaa olemaan tietysti syksyinä. Tarkoittaa tietysti tuollain siviilipuolella sitä, että lomat on lusittu ja töihin on palattu ja tällaista, mutta jos nyt mietitään sitten vaikka frisbeegolfia, niin siellähän on sitten vielä paljon mielenkiintoista edessä tuohon loppuvuoteenkin, että kaikki sillai hyvin, mukava nauhoitella taas. Ja mitä tulee sitten noihin aiheisiin, niin pääaiheena tänään olisi sellainen kuin tuollainen isomman mittaluokan kilpailujen järjestäminen ja mitä siellä oikeastaan on siellä kisaorganisaatioissa sitten taustalla, että saadaan tuommoiset näyttävät European Openit tai Euroopan mestaruuskilpailut Tallinnan laululavalla ja vastaavan mittaluokan kilpailut niin kuin pystyyn, niin sitä aihetta avataan vähän, ehkä semmoisiakin juttuja, mitä ei niin kuin tule ajatelleeksi. Esimerkiksi omassa ajattelussa huomasin, että ihan kaikkea ei osannut huomioida, kun ei ole sillä tavalla nähnyt sinne verhojen taakse koskaan ihan kunnolla. Power Grip Podcast. Ehkä ennen kuin mennään kuitenkin tuon pääaiheeseen, niin voitaisiin ottaa sinne pieni väliperkaus noista, kun alkuvuodestahan ennakoitiin vähän näitä SM- ja EM-kisoja. Mulle tuli jossain vaiheessa ajatus, että olisi ihan hauska katsoa, että miten se tuli ennakoitua ja menikö se noiden osalta sinne päinkään. Ja vastaan sanoi jotain, että joo ja ei. Että oltiin me jossain asiassa vähän jäljillä, mutta sitten jossain mentiin aika päästi mettäänkin. Mites meillä nyt esimerkiksi noista SM-kilpailusta oli? No, SM-kisoissa itse asiassa osattiin veikata itse asiassa naisten voittaja. Me vähän ennakoitiin, että olisiko Heidi Laine useampi pronssi ainakin siellä ollut. Ja ollut Henna ja Even varjoissa tuossa nyt. Ja nyt oli nälkää täynnä ja voitti sitten ensimmäisen Suomen mestaruudet. Onnittelut Heidille siinä. Siinä me molemmat sitten. Ja mähän ennustin vähän sitä, että sitten Henna ja Even vähän ottaisi siitä sitten boostia ja sitten EM:issä ehkä korjaisi pottia, mutta sekään nyt ei siellä osunut. Mutta sitten miehissä vähän pedattiin näitä kisoja Joona Heinäselle, mutta sen taru loppui ennen kuin ehti alkukaan. Mm. Että Joona unohti maksaa kisamaksun, niin kävi vähän ohrasesti, niin ei ollut sitten starttiviivalla. Se oli siihen asti ihan varma lappu, mutta viime metreillä sitten kääntyi näin. Mutta sitten jos ajatellaan iso kuvaa, niin Niklas Anttila back to back ja nyt kolminkertainen Suomen mestari, niin eipä siinä nyt sitten kauheasti ollut. Vaikka viimeisellä kierroksella antoi vähän siimaa, että oli vähän turvallinen johto ja sitten niin kuin mitä Niklas avasi kisojenkin jälkeen, niin se oli vähän isompi mörkö ollutkin se niin kuin mestaruuden puolustaminen. Kyllä. Ja ei oikein niin kuin oli vähän vaikeaa koko viikko, vaikka peli näytti hyvältä, mutta sittenhän se viimeisellä kierroksella alkoi vähän rakoilee mut hoiti hommaan kotiin kuitenkin siinä ja siitä sitten siirryttiinkin tuonne Viroon ja Euroopan mestaruuskisoihin. Joo, sielläkin meni kyllä toi MPO-puoli ihan kunnolla vihkoa. Mutta sinne täytyy tietysti puolustautua sillä, että se meni kyllä kaikilla muillakin vihkoon, ketkä jotain ennakkoarvioita esitti. Eli eihän se nyt varmaan kenenkään lapulla ollut Dennis Augustsonin nimi MPO-voittajaksi, paitsi hänellä itsellään ehkä. Vai oliko Denniksellä itselläkään? Ainakin varmaan sitten jossain vaiheessa kisa alkoi olla. Parin kierroksen jälkeen ehkä alkoi varmaan olla Denniksellä itsellä mielessä, mutta se oli kyllä tietysti jätti yllätys, mitä ei olisi oikein voinutkaan ennustaa. No mä jo viestittelinkin useamman kaverin kanssa ja silleen niin kuin eka- ja tokarundin jälkeen. Niin kuin eka rundinkin jälkeen sehän on ihan siis totuttu, että oli se sitten mikä tahansa arvokisa niin yleensä tai iso kisa, niin ekan kessin jälkeen siellä on aina vähän semmoisia niin kuin tähdenlentoja niin sanotusti ja oli melkein 100% varma, että en olisi laittanut rahojani siinä eka rundin enkä edes tokarundin jälkeen. Että ajattelin, että ei tonni 70 golfia ei pysty loppuun asti pelaamaan, mutta pelashan se. Taisi voittaa lain 8 heitolla. Vai 10 heitolla. Että ei ollut palaakaan. Ja sitten
en tiedä oliko tyyli hot round melkein joka rundi, mutta siis silleen, että johti aika lähellä. Johti ekasta kierroksesta alkaen ja oli aika solidi. En tiedä, en ollut ikinä kuullutkaan, on muuten vasuri. Ja jännä nähdä nyt sitten, että niin mitä tapahtuu jatkossa tavallaan, että tullaanko näkemään niin kuin Euroopassa, Euroopan openeissa, lähteekö jenkkeihin pelaa, mitkä on, ei ole varmaan hirveän vanha kaveri kyseessä kuitenkaan, niin se oli vähän semmoinen yllätys. Naisissa sitten vähemmän yllättävä voittaja, mutta tapa millä voitettiin, niin oli dramaattinen sitten lopun viime. Niin, ei sitä varmaan enää kolmen kierroksen jälkeen kukaan odottanut sitä viimeisen kierroksen draaman kaarta siihen, mutta toisaalta sittenkin kisahtaa ehkä jopa, tai aika paljonkin sillä tavalla muistettavamman. Että, joo. Että jos se nyt olisi ollut sellainen 16 heiton sweepi loppuun asti, niin ei sitä nyt kauheasti olisi totta kai Kristinille itselleen, jos olisi ollut yhtä tärkeää, koska kotikentällä ja sitten oli presidentti antamassa palkintoa ja niin kuin todella kova juttu Virolle muutenkin, mutta näin niin kuin sitten taas omasta näkökulmasta, niin ei välttämättä olisi niin paljon jäänyt mieleen, jos ei olisi tapahtunut tuollaista siinä loppu, tai siis viimeisellä kierroksella. Mutta semmoiset ne veikkaukset ne oli, joskus osuu, joskus ei. Ja vielä kerran onnittelut kaikille voittajille tässä vaiheessa noista Suomen mestaruuksista ja Euroopan mestaruuksista. Euroopan mestaruuksissahan tuli sitten junioriluokista vielä hienoa menestystä. Lisäksi vaikka niitä nyt ei ennakoitukaan, mutta kyllä. Olisiko se väliperkaus ollut siinä, ei jäädä pitämmäksi aikaa kiinni siihen ja veikkaillaan taas joskus jotain ja katsotaan kuinka vihkoon menee ja kuinka hyvin osuu. Power Grip Podcast. Sitten olisi varmaan aika mennä tosiaan tuohon jakson pääaiheeseen, eli siihen ison mittaluokan kilpailun järjestämiseen. Kyllä. Mistäs lähdetään siinä? Niin. Kun mä aloin tätä niin kuin vähän etukäteen miettiä tätä aihetta, niin mulla jotenkin ensin haluaisin miettiä, että miten se niin kuin ison kisan määritelmä on tässä vuosien saatossa kehittynyt, niin kuin sanotaan vaikka noin 10 vuotta sitten ja tähän päivään, niin sehän on mennyt niin kuin pelaajan näkökulmasta enemmänkin siihen, että jos 10 vuotta sitten vaan, jos tarpeeksi hyvät taskut oli, niin kuin, tai taskut tänne rahaa, niin pystyi menemään melkein mihinkin saa huvittaa ja sitten pystyi olemaan niin kuin major-tason urheilija ja sieltä tuli se pelaajapaketti ja sitä katteltiin sitten, että täälläkin tuli oltua 40. Ja nythän se on sitten niin, että se on oikeasti jo iso juttu se osallistumisoikeuden saaminen. Niin Euroopan mestaruuskiso on jo hyvin rajattu pelaajamäärä per maa. Ja yhtä lailla sitten karsintaperusteinen on nykyään vaikka European Openkin, niin sehän on muuttunut ihan toisenlaiseksi. Ja sanotaan nyt vielä noista arvokisoista, että olenhan minäkin ollut EM-kisoissa ja silloin kyse oli siitä, että viime hetkellä tuli peruutuksia ja nopealla aikataululla ei ollut kovin moni valmis lähteä, mutta itse olin yksi niistä, niin se on kyllä muuttunut se paikan saamisen vaikeus. Niin ja sitten jos mennään Euroopan mestaruuskisossa, muistan, oli Englannissa kisat. Mikähän vuosi se on ollut? EM:t. Niin. Ne oli just se 2012. 2012, ja. Niin. Se oli Ranskan ja sitten Geneven välissä. Niin 2012 Englannissa. Siellä ei ollut niinku oikein ei ketään edes kiinnostanut lähteä sinne. No, tai siis silleen, että se niinku ehkä kertoi sen päivän EM-kisoista, että oikeastaan Geneven ja varsinkin sitten Oulun 2016 kisojen jälkeen, niin yksikään ei kieltäydy siitä. Niin kuin tavallaan, että jos sulla on paikka EMI, niin se meet EMI. Mutta silloin oli, että ei niin kuin itsekään tullut lähetty silloin. En tiedä miksei, mutta siis joo, se oli, sitä vähän boikotoitiin silloin aikanaan, mutta toisaalta yli 10 vuotta sitten niin järjestelyt ja muutenkin se oli aika puuhastelua aikanaan, mutta hyvä, että nyt on vähän eri meiningillä ja se on niin kuin oikeasti kunniajuttu ja porukka lähtee sinne niin kuin tosissaan. Niin siis olin niin kuin tulossa just tähän, että yksi syy siihen, että miksi toi on pelaajan näkökulmasta muuttunut tällainen on se, että se houkuttelevuus on ihan eri luokkaa. Siinä on monta syytä, esimerkiksi palkintorahojen kasvaminen tietysti isoissa kisoissa on yksi, mutta sitten ylipäätään tuommoinen, että ennen oli vähän niin kuin isot kisat oli, että sillä omalla frisbee-porukalla ne samat naamat sieltä Euroopasta ja ehkä jostain muualtakin. Niitä nähtiin niin kuin vuodesta toiseen ja omalla porukalla pidettiin niin kuin siistit kisat ja se oli siinä. Mutta nykyään on kyseessä niin kuin tuommoisia
näitä on useita vuodessa jo Euroopassakin seurattuja ja näkyviä urheilutapahtumia. Ja näkyy paikallisesti, ne näkyy myös sitten rajojen yli niin kuin uutisissa. Ja ne on tarkoitettu yleisölle ja pelaajille, jos ne ennen oli ehkä kuitenkin tarkoitettu vaan pelaajille. Jos miettii vaikka sitä 2012 Euroopan mestaruuskisojen venue, eli tätä niin kuin kilpailupaikkaa, niin sehän on sen kampuksen pihalla, ei se nyt ollut mikään niin kuin kovin yleisöystävällinen juttu. Ja rata oli sitä luokkaa, että oliko se mun mielestä vielä kuin tämmöinen, että jos osui näihin niin kuin kampusrakennuksiin, sai rankkua. Niin, juu, mutta sitten mut sit niin se... Eihän se ollut mitään frisbeegolfia tai niin kuin se alue on ollut millään tavalla semmoinen houkutteleva siihen hommaan. Ja sitten se oli myös, niin kuin, varmaan populaatio siinä lähistölläkin on, mutta se oli kuitenkin pois Lontoosta ihan selvästi. Ja näin, että ei se nyt ollut semmoinen paikka, mihin eksyy esimerkiksi niin kuin vaikka Nokian keskusurheilupuistoa. Nyt tulee satunnaisiakin ihmisiä vuosien varrella on kiinnostunut asiasta, kun on nähnyt, että täällähän on tämmöistä meininkiä, niin ei sinne Essexiin kyllä ihan semmoista kauheasti mun mielestä ollut mahdollista tulla. Ja kaikki opiskelijatkin, jotka siellä asuu, oli varmaan kesän ajan pois sieltä, niin ei siellä ollut ketään. Mutta se oli, ennen oli noin ja nyt on tosiaan vähän isompaa, mutta aloin miettiä tuossa sitten, että mitä näissä isoissa kisoissa nykyisin sitten niinku tulisi olla, että ne on isot kisat ja ne on houkuttelevat. Niin mitä tarvitaan? Muuta kuin palkintorahaa ja loistava rata, niin mitä muuta tarvitaan? Niin, ennenhän oli se, että ihan hirveästi ei kuitenkaan yleisöä ollut, niin sen varaa ei tarvinnut hirveästi laskea. Mutta nytten, kiitos viime vuosien ja niin kuin näin, ja mitä Euroopan Openi, miten se on jo kasvanut tuossa, tai mitä me nähtiin Virossa EM-kisoissa, niin kun sinne tulee oikeasti tuhatpäinen yleisö, niin sun pitää melkein enemmän ajatella sitä, että mitä sä tarjoat ikään kuin maksavalle asiakkaalle, vaikka Euroopan Openissa on ilmainen sisäänpääsy, Virossa oli itse asiassa maksava, mutta kuitenkin, että ne tuo niin kuin alueelle rahaa, ne ostaa ruokaa, ne ostaa kiekkoja, ne ostaa sieltä palveluita ja ylipäätään niin kuin kuluttaa frisbeegolfia, niin nyt täytyy ajatella ihan hirveästi sitä. Sitten just näitä, että laitetaan aitoja, laitetaan niin kuin, tavallaan, että pelaajilla on turvallinen kulkea ja niillä on niin kuin esteetöntä ja näin, niin se on itse asiassa, siihen menee aika paljon aikaa ja vaivaa ja rahaa. Kyllä, ja sitten nyt jo niin kuin ihmiset, jotta ne tulee paikalle, niin saattaa se johonkin asti riittää, että siellä on tietyt henkilöt nähtävillä, mutta kyllä mä aistin esimerkiksi Nokialla tässä nyt tänä kesänä, että kyllä ihmisiä tulee senkin takia, että siellä on muutakin kuin ne pelaajat, siellä on se tapahtuma, on niin kuin oheistuotteiden myynti, ruokaa saatavilla, ei tarvitse lähteä mihinkään, ei tarvitse lähteä edes siihen Nokian Prismaan, mikä on suhteellisen lähellä, koska siinä vielä lähempänä on järjestetty ruokapuoli, virvokkeet, sitten on yleisölle muutakin tekemistä ja ne hyvät yleisöalueet, mistä voi seurata, voi vaikka istua moneksi tunniksi ja saariväylän taakse, seuraa sitä peliä ja tämmöiset asiat. Mutta sitten tietysti niin kun myös, mitä pitää ajatella tänä päivänä, niin se yleisökin, se ajattelukin pitää laajentaa ja sen paikalla olevan yleisön ulkopuolelle vielä. Eli puhun nyt niin kuin live-tuotannosta. Yleensä se on niin kuin nykyään jo se, mikä on niin kuin halutaan, että on. Ja toki sitten aina on bonusta, että jonkunlainen jälkituotantokin tehdään vielä. Ja toikin puoli on niin kuin mietittävä, koska tietenkään ei voi kaikki tulla Suomen Nokialle katsoa sitä kilpailua, jotka haluaa. On vielä niin kuin isompi määrä ihmisiä, jotka haluaa katsoa sen sitten niin kuin ruudun välityksellä, kun eivät voi paikalle tulla. Niin tällaisiakin asioita, ja mainittiin tuossa pelaajatkin, että heitäkin on pitää ajatella eri tavalla kuin ennen, niin ihan samaa mietin justiinsa, että se pelaajillekin alkaa olla semmoista, että mikä niillekin pitää luoda sitä houkuttelevuutta mun mielestä, että se, että on tuommoinen niin kuin kisa, missä on palvelut kunnossa siinä määrin, että on tarvittaessa vaikka kuljetus sieltä majoituksesta, mikä jo itsessään on kisajärjestäjän puolesta näytetty ja osoitettu, että tuolla voi majoittua tässä kisassa, sieltä on kuljetuspaikan päälle, vaihtoehdot on sitten totta kai majoittua jossain muualla ja kulkee itse, kun julkiset yhteydet on hyvät, mutta sekin on yksi asia, mikä pitää olla niinku kunnossa, että pelaajat pääsee paikalle. Ja siihen sitten just lisäksi nämä, mitä mainittit, että ennen ja jälkeen kierroksen, kun on jo ihan älyttömästi isompi massa haluamassa nimikirjoitusta ja selfieä ja muuta, niin se on musta niinku äärettömän tärkeä juttu, että on kunnolliset mahdollisuudet ennen ja jälkeen kierroksella hetken aikaa
sillä tavalla rauhassa ja sitten vasta laskeutua sinne niin kuin massan pariin. Onhan noita asioita, mitä ottaa huomioon aika reilusti enemmän, että jos puhutaan vaikka, että järjestit arvokisat 10 vuotta sitten versus nyt. Ja on se European Openkin nyt aika paljon vähemmällä 2011 tai vielä sitä aikaisemminkin niin kuin pystytty järjestää, jos on ollut tietysti silloin jo suunnannäyttäjä ja isompi kisa kuin muut samalla alueella järjestetyt kisat, mutta joka tapauksessa ihan eri tason tuotantohan siinä on taustalla ollut niin kuin 10 vuotta sitten kuin mitä nyt. Niin kuin silloin kun ei ollut esimerkiksi liveä, että silloin kun tehtiin Spin TVlle niin kuin vaan jälkituotanto, niin sinne on riittänyt 3 äijää kameroiden kanssa. Silloin kuvattu tämä kärkikortin video. Sitten kun ei ollut mitään niin kuin liveä, niin ei siellä ole tarvinnut mitään ohjaajia tai mitään. Että se on kuitenkin 3 äijää kuvaa sen ja editoi sitten läppäreille loput. Eikä ole ollut mitään screenejä siellä. Et eihän se ole, niin kuin mitä se oli vielä niin kuin 5, 6, 7 vuotta sitten, niin siellä on kuitenkin tehty rata näin ja sitten on ollut pelaajat ja ollut yleisö ja sitten muutama kuvaa se ja sitten se tulee jälkitallenteena YouTubeen, niin kyllähän siinä niin kuin aika paljon pienemmällä. Mutta nyt et se, että vaikka että DGN tuli toista kertaa kuvaamaan sen livenä, niin siellä on niin kuin Amerikasta asti niin kuin useampi kommentaattori, tässä on joku 5 henkeä pelkästään jo, niin kuin, ketä oli niin kuin erilaisia kommentaattoreita, kaikki tullut Jenkeistä. Sit siellä on niinku, sinne rakennetaan oma sellainen niinku, niille sellainen buutti siihen 18 sen viereen, mistä ne sitä tekee, kameramiehiä ja työntekijöitä, joku sitä ohjaa sitä liveä, et se on niinku toista 10 henkeä, varmaan joku 20 henkeä helposti jo pelkästään niinku paikan päällä, jotta se on edes mahdollista kuvata ja ohjata. Ja niinku, yli 500 000 katsojaa oli verkossa, siis Euroopan Openissa. Niin kyllä se, niin kuin sit jos viikon aikana joku 15 000 katsojaa paikan päällä, sitten verkon välityksellä 500 000 päälle, niin ne on vähän isommat kyläkisat. Ja sitten Suomestakin niin oli vaikka jo kaikissa Suomen medioissa oli niin kuin verkkoartikkeleita ja just niin kuin tulosruuduissa ja tälleen, että Suomen kaikki isoimmat niin kuin tämmöiset printtimediakin niin teki juttuja, että niitä oli yli 100 juttua kirjoitettiin niin kuin Euroopan Openin aikana. Se on aika merkittävää sitten. Se on niin kuin hyvä kuulla, että se näkyvyys on tuota luokkaa, koska jatkossahan se vääjäämättä tai nyt jo totta kai osaltaan näkyy siinä, että kyllä sitä rahaa sen kilpailun järjestämiseen on aika paljon helpommin saada, kun on esittää vakuuttavat luvut siitä, että kuinka paljon ihmisiä tämä tavoittaa ja millä eri tavoilla. Ja no, rahasta puheen ollen, niin sehän olikin sitten seuraava, mitä mä aloin tässä miettiä, että kyllä mulla on sen verran peruskäsitys ollut totta kai isojen kisojen järjestämisestä, että oon tajunnut sen, että se ei missään tapauksessa ole mikään yhden miehen show, joka kuukaudessa pistetään pystyyn. Ei varmaan koskaan ollut semmoinen, mutta nyt se ei niin kuin lähelläkään sitä enää. Ja mä halusin vähän kokeilla niin kuin tämmöistä, että kuinka äkkiä mulla iskee se epätoivo ja loppuu kyvyt semmoisessa, että mä niin kuin rupesin budjetoimaan tämmöistä kilpailua. Mä halusin, niin kuin, no tää on tämmöinen semi-ison mittaluokan kilpailu, mitä mä aloin suunnittelemaan. Ja Kankaapäin avoimet. No joo, niin kuin tämmöinen steroideilla. Erilliskilpailu, eli siinä mielessä hyvä esimerkki, että mä ajattelin, että no mitä sitten, jos mä haluaisin niin tämmöisen erilliskilpailu, yksittäinen kilpailu, vaikka nyt tässä Suomessa, 100 pelaajaa mä sinne haluan, ja 100 € osallistumismaksu, koska se on ton kokoinen se osallistumismaksu, niin kyllä mä sitten haluan, että siinä kisassa voittaja saisi nyt ainakin sen 2000. Ja sitten taas heitin nyt semmoisen, valitsin siitä mahdollisista prosenteista, että 33%, siis top 33, eli 33% pelaajafieldistä, eli 33 parasta nyt 100 pelaajalla, sillä ei helppo laskea, niin että ne saisi sitten jotakin palkintorahaa. Ja halusin tietysti vielä sillä että se viimeinenkin palkinto on semmoinen, että se nyt ei ole mikään semmoinen, että saat vähän vähemmän kuin osallistumismaksu. Että suurin piirtein 2 kertaa se osallistumismaksu takaisin sille viimeisellekin palkittavalle. Niin tämä jo johti siihen, että 100 pelaajalta 100 €, se on 10 000. Jos mä haluan tuommoisen palkintorakenteen, mitä mä äsken sanoin, voittajalle 2 000, siitä sitten sillä portaittain tiputellen, että top 5 saa vielä kivoja summia, ja 33 saa tuplat, niin tarvittaisiin yli 5 000 € ja sitten sitä lisättyä rahaa.
niin siinä on jo ensimmäinen lisäkuluerä, että mistä me nyt niinku toi saadaan. Eli tuommoinen 155% palautus siihen sitten muodostuisi. Ja ensimmäinen tuossa kohtaa tuli mieleen, että 5000kin sillä ei kuulostaa omaan korvaan isolta, että jotta semmoisen saa kasaan haalittua, niin täytyyhän siinä ainakin sitten jo verkostot olla jonkunlaisessa kunnossa. Eli tietysti heti tuli selväksi, että no ihan tyhjästähän ei lähdetä tämmöistä kisaa järjestää, että se on niinku pikkuhiljaa. Ja tämäkin on yksi, mikä on hyvä muistaa, että ei nämä niin kuin Jussi Meresmaan yrityksen järjestämät kilpailutkaan, ei ne ole niin kuin sormia napsauttamalla ollut sen kokoisia kuin ne on nytte. Ja sitten niin kuin ennen Euroopan openeitakin pelattiin vielä Finnish openeita ja sitten sitä ennen varmastikin on järjestänyt Jussi vielä pienempiäkin kilpailuja. Ja nyt sitten jo tarvitaan siihen iso yritys taakse, että niin kuin sanoin, ei ole mikään yhden miehen show. Mutta sitten mä pikkusen tosiaan laskeskelin, että no niin, että mitäs mulla nyt niin kuin olisi, niin, että mistä mä niin kuin saan rahaa. Niin mitäs se 10 000 osallistumismaksuista, yli 5430 oli sitä added cashia, no sehän pitää niin kuin myydä, että sponsoreilta saatte näkyvyyttä tai jotain muuta, että tämä jaetaan sitten pelaajille ja meillä on tämmöinen kilpailu ja se, että olette mukana tässä tarkoittaa, että yrityksen nimi näkyy siellä, täällä ja tuolla. Ja yksi tuli sitten mieleen, että totta kai sitten niin kuin pitäisi sinne sit saada se kuvausryhmäkin paikalle. Tekee jonkunlainen tuotanto. Jos ei live, niin vähintään se jälkituotanto. Ja tässäkin mulle tuli, että no siinä tietysti nykyään on mahdollista teoriassa ainakin saada se kuvausryhmä sillä tavalla paikalle, että niitä maksaa siitä, että ne haluaa tulla kuvaamaan. Mutta kyllähän siinäkin täytyy niinku kisalla jonkinlainen maine olla. Että. Joo, ei sitä ihan mihinkä tahansa. Niin. Et ei varmaan nuo kuvaustuotantoyhtiöt tai tuotantoryhmät maksa nyt ihan mistä tahansa kisasta, että saavat tulla paikan päälle kuvaamaan. Ja sitten jotain oheismyyntiä ja muita sponsorituloja ehkä sitten vielä niin kuin ihan vaan kulujen kattamiseen, niin jos niitäkin nyt saisi sellainen 7500 lisää, niin mulla olisi tässä niin kuin 23 000 olisi se, mitä mulle tulee rahaa. Mutta sitten se 15 430 lähtee heti pois palkintoina pelaajille. Sitten ratavuokra, jos sattuu olemaan tämmöinen vaikka Tampereen sentteri, se pitää kaupungilta vuokrata. Mä ajattelin, että 5 vuorokautta on hyvä. Tai itse asiassa 6kin, jos purkamisestakin pitää vielä maksaa. Sitten henkilökunnan ruokkiminen, juottaminen, pelaajien virvokkeet, ehkä ruokailutkin, riippuu vähän, jonkunnäköinen pelaajapaketti. Sitten, jos taustalla on tosiaan palkallisia henkilöitä pyörittämässä tätä kilpailua, niin kuin varmaankin tämän kokoisessa kisoissa saattaisi jo olla, siihen menee rahaa. Ja sitten mun täytyy vuokrata muun muassa näyttöjä, ehkä jos haluan, ainakin katsomoita, AV-laitteita, ehkä jotain muita alueita, riippuen taas, että tarviiko vaikka jalkapallokenttiä varata sitä ympäristöstä tai muuta. Ja siis nämä tuli ihan tosi nopeasti mieleen, ja sitten kun mä tein varovaista arviota, niin mä olisin nyt jo 3000 miinuksella. Eli kyllä se aika äkkiä tuli selväksi, että ja kun tässähän ei ole likikään kaikki, mihin sitä rahaa sitten menee, kun tuommoista kilpailua järjestää. Toki ei tässä välttämättä kaikki mahdolliset tulotkaan ole, mutta ne oli taas aika optimistisia, sanotaanko nyt näin. Niin tuli kyllä heti selväksi, että se on kallista ja ei isoa kilpailua varmaan tämmöisillä rahoilla edes niin kuin järjestetä, ei sinne päinkään. Onko sulla, Teemu, kertoo jotakin vähän tarkemmin, että missä mittaluokassa ison kilpailun järjestäminen niin kuin suurin piirtein esimerkiksi rahallisesti menee? Että puhutaanko 5 vai 6 numeroista summista vai mistä puhutaan? No mä oon ollut nyt ne kaksi vuotta tuossa Euroopan Openissa mukana järjestämässä. Ja jos nyt lähdetään ihan siitä, että purse on 100 000. Eli 100 000 annetaan eteenpäin rahaa. No se meni siinä jo se 6 numeroa sitten. Niin. Sitten jos lasketaan, että pelaajia on se 140. Nykyään se itse asiassa kisa maksaa ja mun mielestä oliko 300 tai jotain, mutta siitä tulee 40, vähän reilu 40 tonnia. Sitten se 60 tonniikin siihen niin kuin purseen pitää, ei se tule, niin kuin ennen oli silleen, että tavallaan, että no että maksettiin kaikki niin kuin mitä tuli niin kuin tavallaan osallistumismaksuista, niin maksettiin takaisin. Ja joskus oli minimi, että 110, olisiko majorissa ollut, että piti olla 125% purse, mutta aika monesti oli, ja sitten pikkukisoissa ollaan, niin kuin puhutaan niin kuin monesti, että on 70% tai mitä liian onkaan. Mutta Euroopan Openissa purse 100 000, siitä lähtee yksi näin. Sitten Spin 18, joka on tämän kisan
järjestävä yritys, niin palkallinen työntekijä Petri Anttiroika, joka on Euroopan Openin TD, niin on kuitenkin kokoaikainen ympärivuotinen palkallinen työntekijä, järjestää siis Euroopan Openin, siinä on kaikki työntekijän palkat ja sivukulut ja näin, niin ei sekään yritykselle ole ihan niin kuin ilmasta. Ja sit jos aletaan miettiä Euroopan Openia vielä niin kuin, mitä sinne on ennen kaikkea nyt viime vuosina tuotu, niin siellä on useampia katsomoita. Toki yhteistyössä Nokian kaupungin kanssa niin saatu myös niin kuin lainaan niin kuin tämmöisiä pienempiä niin sanottuja peräkärrykatsomoita, eli ne on niin kuin peräkärryllä vedetään sinne, mutta sitten useampia eri elementtejä tulee ihan niin kuin, että ostetaan palveluna tämmöisiltä, jotka tekee katsomorakenteita festivaaleille ynnä muita, niin sieltä tulee, en muista hitoksen tämän yrityksen nimeä, mutta kuitenkin niin kuin ykköselle tehdään portti ja siihen tehdään se iso katsomo ja sitten tulee 18-selle, tulee niin kuin, että voi pelaajat mennä tätä siltaa pitkin sitten VIP-alueelle ja scoring-alueelle. Sitten oli nämä VIP, ne katsomotasanteet ja näin. Niin sitten tuli näille kuvaajille oli vielä tasanteita myös. Joo. Ja sitten no toissa vuonna oli 2 näyttöä, oli Alanurmen ja ykkösellä, nyt oli vain yksi näyttö, mutta sitten se, että sillä näytöllä joku ohjaa sitä näyttöä koko aika, sitten ykkösen takana on sellainen niin sanotusti catchcamisen kamera, joka niin kuin kuvasi niitä, että kun ykkösellä lähti drive, niin sitten se kuva kääntyi siihen ja sitten se yleisö näki siinä, että mihin se, kun se on niin kuin vähän siellä mään takana, että sitä ei näe niin kuin pelaajakaan itse. Niin kaikki tämmöiset, niin se on aina tonni, 5 tonnia ja niin kuin siis silleen, että siis kaikkeen tuohon radan infraan niin sanotusti, niin siihen menee niin kuin 5-numeroinen määrä rahaa niin kuin helposti. Ja sitten mitä tulee muuta niin kuin radalle, siellä on, no ei nyt ihan joka väärällä, mutta siellä on useita niin kuin näitä telttoja, törkeä määrä bannereita, kaiken näköistä niin kuin tämmöistä härpäkettä. Ja nekin, jos tuosta menee johonkin painotaloon ja että saanko bannerin 2x4 metriä, niin kyllä se aina rahaa maksaa, niin hirveästi menee rahaa ja hirveästi on kuluja ja sitten niin kuin sitä tehdään läpi vuoden ja sitten myös se, että niin kuin joka vuosi täytyy tehdä niin kuin isommin. No sitten jos mietitään, että no mistä sitä rahaa tulee, jos 100 tonnia on jo purse, että me ollaan jo tässä niin kuin tavallaan osallistumismaksujen jälkeen, me ollaan jo pelkästään siinä, me ollaan jo 60 tonnia perässä. Ja sitten oli vielä palkallista työntekijää ja sitten menee vielä 5-numeroinen määrä kaikkeen infraan ja kaikkeen tähän, niin ollaan itse asiassa aika paljon, ollaan jo niin kuin 100 tonnia ainakin perässä. Mutta sitten yhteistyökumppanuuksien myynti, koska mä en ole ainakaan vielä 10 vuotta tässä nuoreen ikään on ollut työelämässä ja kertaakaan ei ole yksikään yritys ollut niin kuin rahatuppo ojossa, että kuka haluaa rahaa. Et kyllä niin kuin jokainen yhteistyökumppanuus, niin kyllä jokainen täytyy jonkun myydä ja jonkun lähestyä ja jonkun luoda se paketti sellaiseksi, että hei, vaikka Fordi nyt on ollut useamman vuoden mukana, niin kyllä se heille on täytynyt niin kuin silleen niin kuin näyttää, että hei, te saatte täältä aika hyvää näkyvyyttä ja tässä olisi tämmöistä ja tämmöistä tarjolla ja sitten he maksaa siitä rahaa. Ja vaikka tänä vuonna oli Air Balticki ensimmäistä kertaa, niin eihän tuommoiset, onhan se niinku suht lentoyhtiö, on niinku frisbeegolf-kisaa sponsoroimassa, niin ei ne nyt ihan noin vaan tuu. Mutta sitäkin myyntiä, yhteistyökumppanuksen myyntiä täytyy tehdä. Eli siinä on taas joku työntekijä, jolle täytyy maksaa siitä, että se tekee sitä työtä. Et siinä on kyllä niinku valtavasti hommaa ja no sitten on ihan kaikki niin kuin kaupunkien ja tämmöisten kanssa yleensä aina kestää niin kuin tietyt päätökset ja kysytään aina sitä, tätä ja tota. Ja sitten on niin kuin paikallisen alueen niin kuin puistojen kanssa, että he hoitaa sitä ja täytyy niin kuin rata laittaa tiettyyn kuntoon. Et siinä on ihan, se on ihan tosi iso palapeli, mistä on niin kuin rakennettavaa, mutta noin niin kuin ihan rahallisesti niin kuin monen 100 000 juttu tuommoinen laittaa niin kuin kisa pystyy, että on se niin kuin silleen, että
pidetään frisbeegolf-kisat Nokian keskuspuistossa, että kyllä siihen niin kuin rahaa sitten saa menemään. Joo, no, mutta tässä on se hyvä, että harva tulee nyt nauramaan kuitenkaan. Mulla tuli vaan mieleen, kun sanoit Modern 100 000 juttu, niin tuli eräs lehdistötilaisuus, mikä löytyy YouTubesta. Tuli mieleen, puhutaan siis Mestiksen lehdistötilaisuudessa, missä pyöritettiin Modern 100 000 juttua ja sitten te tuutte tänne nauramaan meille. Ollaan onneksi siinä asemassa, että Euroopan Openin tai minkään muunkaan ison kisaorganisaation järjestäjälle tai taholle ei tulla varmaan onneksi kuitenkaan nauramaan. Mutta raha on tosiaan, no se on aina näissä läsnä, siitä ei voi olla puhumatta ja osittain nämä seuraavat jutukin, mitä mieleen tulee, niin sinänsä siihen liittyy. Ja just tuosta, mitä tuossa viimeisimpänä puhuit, niin tuli nyt taas itselle uudestaan mieleen tämä, että sitten se niinku tosi, tosi iso juttuhan tässä on nimenomaan just se hallintapuoli. Okei, siis se osittain, että sitäkin joku tekee ja toisaalta sitten luultavasti ainakin isoissa kisoissa saa siitä vähän palkkaakin, että organisoi ja näin, mutta se että mitä sitten niinku kaikkea pitää ottaa huomioon ja mitä pitää saada aikaiseksi, niin katselin noita Euroopan mestaruuskisojen joitakin lukuja. Siinä oli se semmoinen somepäivitys, missä mainittiin esimerkiksi, että kuinka 4,4 kilometriä aitaa oli vedetty sinne Laululavan alueelle. Siis sen lisäksi, että se on jo valmiiksi aidattu se alue, mikä auttoi tietysti tosi paljon siinä järjestelyssä. 2,2 kilometriä mainosbannereita, noin 200 erilaista lippua liehumaa. Sitten rakennettiin myös sinne se ykkösen tii sinne amfiteatteriin. Mitä kaikkea muuta, ja sitten oli vielä niin kuin asiaa mietitty sillä tavalla, että voittopokaali, no tämähän suunnittelee joku taiteilija, ja se muistutti tätä laululavan rakennelmaa, ja sitten oli vielä presidenttikin saatu paikalle, ei sekään nyt kai ihan sillä, en usko, että siinäkään on niin kuin pressa soittanut, että teillä on kisat siellä, että mä voisin tulla jakamaan tuon palkinnon, että eiköhän siinäkin ole tarvinnut niin kuin järjestää organisaation puolelta olla niin kuin oikeissa naruissa kiinni ja vetääkin niistä vielä just sopivasti. Ja sitten tosiaan vielä sielläkin oli se 7500 katsojaa paikan päällä ja sisäänpääsymaksun kerran, niin kaikki tämä nyt vaan muutamia juttuja Euroopan mestaruuskisoista mainitakseni, niin onhan tämä niin kuin hallinnollinen puoli jo todella, todella iso juttu ja tosi monta asiaa pitää niin kuin just niissä naruissa olla, ja sitten se naruista veteliä pitää olla niinku aika skarppina. Ja sitten tullaan vielä siihen ehkä tärkeimpään juttuun, mikä on kaikissa maailman isoissa urheilutapahtumissakin. Tässä varmaan se tärkein juttu, niin on sitten tietysti toi, että niitä vapaaehtoisia pitää saada hankittua, ja mitä enemmän, sen parempi. Mutta jos niitä on vaikka se 100, niin se tarkoittaa taas sitten myöskin sitä, että jonkun pitää sitäkin asiaa koordinoida siellä, että mitä ne siellä tekee ja näin edespäin. Mutta siitä jo niin kuin tässä vaiheessa tosiaan iso hattu myös frisbeegolfin vapaaehtoisille, että kuten sanoin, niin kaikki maailman suurimmat urheilutapahtumat toimii pitkälti itse asiassa vapaaehtoisvoimia, tai ainakin pitäisi toimia. En nyt sano, että joka ikinen tapahtuma näin menee, että on varmaan tässä lähivuosina ollut erilaisia tapahtumia, missä se vapaaehtoisuus voidaan, sitä voidaan miettiä, mutta ei mennä siihen. Siis suurin osa tapahtumista pyörii niin kuin oikeasti sillä. Ja siinä on myös sitten yksi homma, mitä tosiaan koittaa pitää kasassa, mutta onneksi meillä nyt on sitten myös siihen järjestelmiä, että palkitaan aika ajoin niitä parhaita, vaikka kivahan olisi palkita kaikki vapaaehtoiset. Mutta toi oikeasti, niin kuin me juttelin itse asiassa tämän järjestävän tahon kanssa Silver Leetmaa, joka edustaa tämän Disc Golf EE:tä, ja siellä oli järjestävässä sitten noita EM-kisoja, niin sekin, mikä tuohon lisämausteen tuohon Viron kisaan toi, oli myös se, että tämähän nyt on tämmöinen Tallinnan tunnettu esiintymislava kautta, että siellä on niin kuin, siellä oikeasti maailmastaroja joka vuosi, ja siellä oli just Weekendi niin esiintymässä. Niin niillä oli 24 tuntia aikaa, kun ne sai, että okei, nyt tämä on teidän käytös, niin 24 tuntia oli aikaa laittaa ratakuosi, että se oli niinku lämmittelyä varten, niin siinä sitten vuorokaudessa kaikki nämä aidat, bannerit, kaikki korit, tiit, kaikki setup, niin
pystyyn, niin siinä tarvii olla aikamoinen joukko, ja sitten toki kisan jälkeen niin ne piti myös saada aika yhtä nopeasti pois. Vaatii paljon, ja tosiaan niin Euroopan Openissakin niin kuin toista sataa vapaaehtoista, niin ei tulis niin kuin mitään ilman niitä, että pieni porukka on tavallaan järjestämässä ja niin kuin suunnittelee tätä hommaa niin kuin esimerkiksi tälläkin hetkellä koko ajan edistetään ensi vuoden Euroopan Openia, tehdään asioita, ollaan kaupunkien kanssa, neuvotellaan yhteistyökumppanit ja niin edelleen, mutta sitten tavallaan siellä ihan lopussa viimeisillä viikoilla, niin ei sitä, jos siellä olisi 2-3 ihmistä, niin kyllä siinä tulisi vähän äiti ikävä, kun niitä bannereita laittaisi ja scoreboardeja rakentaisi ja veisi korea ja tiedätkö, niin kuin ihan kaikki, että tänäkin vuonna Euroopan Openi, niin ekaa kertaa niin uusittiin kaikki heittopaikat, 18 tiimattoa plus naisille oli 3 heittopaikkaa. No ne, ketä on tiimattoja laittanut, niin siihen tulee toista 100 kiloa hiekkaa per tiimatto ja kaikki uudet korit, teippaukset niihin ja sitten niin kuin paljon sitä auttiviivaa maalataan ja sitten kympiringit ja bullsait ja 20 ringit tupsuilla. Ja, niin siinä on niin kuin ihan hyvin hommaa ja tosiaan niin auttavia käsiä tarvitaan ja se on hienoa, että joka vuosi Euroopan Openiinkin on niin suuri ja sitten sama oli tuo Virossa, että niin suuri joukko kuitenkin lajista kiinnostuneita ihmisiä on ja haluaa laittaa auttavan kätensä mukaan, oli se sitten oikeastaan ihan mitä tahansa, kannoit se sitten vettä vesipisteelle tai oot liputtamassa jollain väylällä tai teet jotain yleisöohjausta, niin kaikki jutut on yhtä tärkeitä ja tosiaan niin kaikkia tarvitaan. Kiitos siitä kaikille talkoilijoille ja toivottavasti ensi vuonna ja jatkossakin niin tavallaan sitä porukkaa tulee yhtä innokkaasti, että onhan se hieno tapa. Nämä on niin kuin, nykyään nämä ei ole niin kuin oikeasti tapahtumia. Aikanaan nämä oli niin kuin, että pelaajat tuli, kisamaksu, pelattiin kisat, lähdettiin menee ja joku voittaja sai jotain rahaa ja niin kuin näin, mutta nyt tämä on niin kuin kokonaisvaltaisia. Joo, siis tuommoinen laadukas pelaaja, yleisöä kiinnostava frisbeegolf-kilpailu, iso urheilutapahtuma, niin se on niin kuin, ei kuukausien, vaan vuoden tai vuosien työ, mikä siinä on takana. Ja tosiaan sitten niin kuin, joku on siellä sen vedenkin kantanut sinne vesipisteelle. Ja jos joku miettii, nyt tulee itsekin taas piston omassa sydämessä, kun näin sanoo, että enemmänkin olisi voinut itsekin tehdä, vaikka jotakin on ihan vapaaehtoisikin tehnyt, mutta jos joku miettii, että pitäisikö mennä edes vähäksi aikaa, niin otetaan nyt vaikka se Euroopan Open, niin sinnekin halutessaan, tämä oli itse asiassa uusi juttu, että ei siellä niin kuin koko viikoksi tarvitse välttämättä sitoutua, että kaikki pienikin apu on tarpeen, että jos on sitten vaan yksi päivä siitä viikosta tai pari, niin sekin käy, että pitäkää mielessä ja muuallekin kaiken kokoisiin kilpailuihin jeesaamaan, jos vaan mitenkään pystyy. Toki sitten myös se, että vaikka nämä on isoja produktioita ja siellä on rahaa paljon takana ja joku saa palkkaakin sitä järjestämisestä, niin pitää sitten muistaa tietysti olla armollinenkin, että jos jotain tulee, mikä näyttää, että toihan nyt oli vähän hassusti täällä, niin no, yleisurheilun MM-kisoissa pelaajia kuljettavat tämmöiset golf-autotyyppiset autot esimerkiksi törmäset. Siellä on paljon naruja, mistä vedellä ja sitten välillä vaan sattuu ikävästi, niin pitää muistaa, että ihmiset näitä pyörittää. Ja vaikka tuntuu siltä, että siellä isot rahat on taustalla ja sitä myöten kaiken pitäisi olla täydellistä, niin ei myöskään kuitenkaan ehkä lähdetä olettamaan sitä, vaan muistetaan, että jotta joku kisa joskus sitten suuressa loistossaan on, niin se on vaatinut myös yrittämistä ja erehtymistäkin. Että näin. Siinä vähän mentiin pintaa syvemmälle siitä, että mitä siellä oikeastaan näyttävien ruutujen ja heittojen ja millin mittaisten nurmikkojen taustalla on tapahtunut jo pitkän aikaa ennen sitä H-hetkeä. Siinä oli aika kattavasti toi. Ja sittenhän tämä, jos nyt vielä otetaan silleen, että sitten on kuitenkin miettii jotain Disc Golf Pro Touria, joka yrittää kuitenkin tehdä tämän
mitä 25 kertaa vuodessa, että se on sellainen niin kuin kulkeva karavaani niin sanotusti aina, ja siis sekin on niin kuin aikanaan, kun oli National Tour tai näin, niin ne oli aina vähän silleen, että paikallinen ikään kuin seura tai niin kuin paikallinen niin kuin järjesti ne ja näin, mutta nyt kun ne on oikeasti noin enemmän niin kuin nytten Disc Golf Pro Tourin hallinnoimia kisoja, missä heille tulee se tietty setup aina, ne tietyt mainokset, ne tietty se koko infrastruktuuri tulee vähän niin kuin sitä kautta, ja sitten just nämä niin kuin livet ja nämä, niin, siinä on kyllä, siinä on vähän hommaa, ja sitten kun vedetään back to back viikkoja, niin sitten kun ei ole iso kisa, niin sitten on Silver Series jossain, että se on kyllä iso maailman hommaa, ja siinä me palaa myös rahaa aika valtavasti, ja ainoastaan mikä sen voi mahdollistaa on just niin kuin yhteistyökumppanit ja totta kai Disc Golf Pro Tourille, niin Disc Golf Networkin live ja tilaajat. Eli jos olet kuukausitilaaja, vuositilaaja, autat siinä niin kuin näitä produktioita niin kuin mahdollistaa se, ja että meillä on niin kuin Frisbee Golf -ammattilaisilla niin sanotusti työpaikkakin, että kyllä tämä niin kuin moneen juttuun juurtaa tämä, että se ei ole niin simppeliä, koska se raha ei kasva puussa, se täytyy jollain se koneisto tehdä, että jostain täytyy kerätä rahaa, jotta voi pitää rahaa, jotta voi sitä antaa pelaajille eteenpäin sitä rahaa, niin tämä on monimutkainen juttu, ja sitten kun näitä tehdään tarpeeksi paljon, niin. Mutta on hieno nähdä, että Euroopassa nyt European Open toki on ollut jo pitkään, mutta tämäkin oli, just kun juttelin sen Silver Leetman kanssa, niin sekin oli, vaikka hekin on pitänyt paljon kisoja, mutta he on pitänyt enemmän niin kuin kuitenkin sellaisia ehkä vähän matalamman kynnyksen kisoja, enemmän semmoisia niin kuin festivaalityyppisiä, että on paljon amatöörejä ja näin. Mutta tämä oli nyt eka tämmöinen niin kuin heidän tiimille tällainen ikään kuin pro-kisa ja aika nolla referensseillä, siis silleen tohon. Mutta nyt hänellä on, heidän tiimillä jäi kyllä niin kuin tosi hyvä maku tosta ja paljon nälkää, ja katsotaan, jotain se Facebookissa tuo laitteli, että niin kuin kirjoitti siis yhteenvetoa muutenkin, niin oli, että jatkoa on niin kuin suunnitteilla. Toki ei EM-kisoja nyt, mutta siis jotain varmasti muuta kisaa, mutta siellä on ainakin osaaminen ja näin, niin, ja näytti oikein asialliselta, ja monet paikan päällä sanoi, että oli niin kuin ihan top niin kuin kisoja niin kuin seurata, että siellä oli otettu just huomioon kaikki hyvin, niin jäädään mielenkiinnolla odottaa, että mitä tuosta saadaan aikaan, mutta joo, paljon on työtä taustalla isoissa kisoissa, ja tuossa oli vähän, että mitä siellä on, ja ei ole halpaa lystiä, mutta hienoja produktioita ja hienoja kisoja saada aikaan. Ja tuli siitä nyt vielä sit mieleen se, että aina tietysti joka asiassa on vähän sitä tuuriakin mukana, että tietysti on meillä niin kuin hyvin käynyt tässä lähialueella, että jos meiltä löytyy nyt Tampereen kupeesta, missä mekin molemmat asutaan, niin löytyy niin kuin todella hyvä paikka ton tyyppisen tapahtuman järjestämiseen, ja sitten ei se nyt kovin kaukana Suomesta se Tallinnakaan ole, tai Viron pääkaupunki Tallinna, niin sieltä löytyy sitten tuommoinen ihan periaatteessa jo liki täydellinen paikka järjestää tällaista, että niin kuin kiinteät aidat alueen ympärillä esimerkiksi, niin mahdollistaa jo aika paljon sitten sitä, että jos ja kun nyt jo laji on siinä pisteessä, että sitä katsomisesta paikan päälläkin kannattaa vähän maksaa, niin toivottavasti frisbee golf leviää vielä tästä entistä enemmän sellaisille alueille, missä sitten tuommoisia tapahtumapaikkoja jo luonnostaan löytyy, niin ennen kuin ollaan siinä pisteessä tietysti, että johonkin rakennetaan ihan varta vasten, mutta kun vielä ei olla siinä, niin nyt täytyy sitten toivoa, että löytyy tuommoista tuon tason paikkaa kilpailun järjestämiselle. Mutta se siitä, se tuuri kuksielementti on nyt käsitelty sitten kans tuohon loppuun. Mutta, kyllä. Mutta totta kai niin kuin sitä isommassa osassa on se ammattimaisuus ja sitten tietysti se, että vapaaehtoiset mahdollistaa. Siinä oli tämän jakson pääaiheen pohdinnat, ja tosiaan
kommentoikaa ja kysykää, jos ei jotain askarruttamaan näistä, että tota, mitä kaikkea muuta siihen voi liittyä. Mutta joo, toivottavasti toi avasi vähän, että minkälaista työtä siellä taustalla tehdään, että ihan koko vuotinen homma ja tosiaan niin paljon aikaa ja vaivaa menee ja sitten se on viikossa ohi. Et se on niinku hauskaa, että itsekin siitä puhutaan jo kovin talvella ja sitten keväällä ja sitten hirveä kiire ja juhannuksena ja ihan tuli perseellä niin kyllä sanotusti. Ja sitten tulee ne pelaajat ja sitten ne lähtee ja sitten se oli sitten maanantaina puretaan ja sitten katsellaan ensi vuonna uudestaan. Että. Mut joo, aina ollut hauskaa ja ensi vuonna taas isompi. Joo, ja hei, tuosta mun budjetista pakko sanoa vielä, että sen saa totta kai niinku haukkua kans ihan pystyyn, mutta se koko pointti siinä ehkä olikin se, että kyllä mä itsekin tajuan, että se on ihan hyvä, että muut henkilöt suunnittelee näiden kisojen budjetteja. Kyllä mä siinä olin oikeassa, että aika paljon herkemmin sinne menopuolelle tulee sitä merkintää kuin tulopuolelle ainakin. Joo, siinä joo. Varmaan ollaan niinku kartalla. Joo, rahaa saa aina menemään, mutta se, että mistä sitä sais, niin se on aina tota vaikeeta. Powergrip testaa. Sitten seuraavaksi mennäänkin vakio-osioon, eli niin sanotusti PG testaa tuoteosioon ja tota, tällä kertaa vähän uudella kulmalla. Joo. Mitäs meillä on tällä kertaa tuotteessa? Niin, ei ole tainnutkaan, no nyt en ihan kaikkia muista ulkoa, mutta ei meillä hirveästi ainakaan tekstiilejä ole. Tulee mieleen nämä kompressiotuet lähinnä, että menee niin kuin suurin piirtein sinne. Mutta nyt on ihan niin kuin pakko nostaa esille, kun oli tullut siisti valikoima Powergripin omaa designia, T-paitoja. Oli useampia vaihtoehtoja, siellä oli 6 erilaista niin sanottua stämppiä tuohon T-paitaan, ja värejäkin löytyi sitten tummansinistä mustaa, pari erilaista harmaata ja valkostakin. Vähän sitten riippuen, että mikä printti paidassa on. No oma suosikki ehdottomasti noista Powergripin custom itse suunnittelemista T-paidoista, niin vielä värinä meleerattuna harmaana oli toi Negative Block, missä on toi PG-laatikko-logo, missä sitten ne PG-kirjaimet on niin kuin ikään kuin läpinäkyvät ja sellainen negatiivinen laatikko siinä tummalla keskellä. Se oli tuonne oma suosikki, tykkään kyllä printtipaidoista paljon ja nämä oli kyllä kaikki tyylikkäitä. Sitten siellä oli toi aiemmissa tuoteosioista tuttu voimaote-stämppi, se DD3. Se on nyt siirretty myös T-paitaa. Tosi hyvän näköinen, tuollainen tyylikäs printti-T-paita tuollaisella piirrosmaisella logolla. Ja sitten siellä oli muutama vähän värikkäämpi kuvavaihtoehto noihin paitoihin. Tuollaisia Powergripin tuttuja Pretty Good. Tai sitten ihan tuollainen bar stamp-tyyppinen, missä koko Powergrip koko komeudessaan se teksti siinä rinnassa. Ja mun mielestä nämä T-paidat siis tosi tommoinen tyylikäs tapa tunnustaa väriä niin sanotusti, että jos haluaa vähän PG-tä repata tuolla, niin tästä nättiä T-paitoja. Eikä ole muuten hinnalla pilattujakaan, että sieltä verkkokaupasta nappaa vaan itselle siisti T-paita tai miksei kaksikin. Sieltä vaan valkkaamaan ja tosiaan ei ihan liian paljon tule frisbee golfiin tämmöistä niin kuin vaatetta saataville, mutta nyt oli hyvän näköistä ja sieltä vaan valitsemaan suosikki. Powergrip podcast. Sitten viimeinen osio oli tämä tuttu hot take. Ja hot take tällä kertaa on tulospiilossa pelaaminen. Joo, avaan sitä vähän. Eli tosiaan tarkoitetaan sitä, että jotkut pelaajat tarkoituksella pelaa tai on pelaamatta tulospiilossa siinä kilpailun ratkaisuhetkillä erityisesti. Mä haluan tämän siihen rajata, eli kun on, niin kuin jaetaan ne viimeiset sijoitukset kisassa, puhutaan niin kuin muutamasta viimeisestä väylästä ihan sinne viimeiseen puttiin asti, niin on pelaajia, jotka tarkoituksella pelaa sillä, että ei katso tulosta, pitää sen pois tiedosta, pois mielestä ja koittaa sillä sitten saada ehkä itsestään ulos mitattua sen parhaa, kun on niin kuin yksi tekijä pois mielestä ja jotkut taas sitten hyvinkin tietoisia tilanteesta ja tekee ehkä jopa ratkaisuja sen mukaan. Ja mun henkilökohtainen, siis minun Markku Nirkkosen henkilökohtainen väittämä, mä otan tässä nyt ihan omalla suulla, niin mun mielestä on tällainen hiukan yleistä ja niin henkistä heikkoutta pelata
tarkoituksellisesti tuloksista tietämättä kilpailun loppuhetkellä, kun pelataan huippusijoituksista. Joku voi olla sitä mieltä, että se on ihan validi keino pitää yksi asia pois mielestä ja suorittaa sitten paremmin, mutta mä oon sitä mieltä, että se pitäisi opetella niin, että vaikka tietää tilanteen, niin ei paljon tunnu ja parhaimmillaan sitä pystyy jopa hyödyntämään. Mulla on tuossa muutama keissi nyt viime ajoiltakin. Ensimmäisenä oli toi Simon Lizot. Kisa oli mun muistaakseni toi DGLO, Discraft. Joo, D-Glow, Lakes, joo, kyllä. Kyllä, D-Glow, Great Lakes Open. Ja kolmanneksi viimeinen väylä, taisi olla saariväylä mallilta. Ja tilanne oli se, että niin oli pari heiton johto Simonilla siinä kohtaa. Oli vielä uhkaa, että sillä suht lähellä. Ja yksi heistä niskaa hengitteistä oli jo Eagle. Avasi ensin, auttiin ton väylän ja sitten Simon sinne laskeskeli, että no mä pystyn kyllä heittämään tästä suoraan hanat takalaittomaksi saaren ylitte. Ja kori on sellaisella paikalla, että siitä jää semmoinen muutaman metrin putti, että melko saletti paar olisi niin kuin sillä pelillä tulossa. Ja välttäisi sitten sen, että tarvitsisi jostain kauempaa tai dropparilta lähestyä, kun luukuttaa vaan sen saaren ylitte. Sääntö mahdollisti tämän. Lizot käytti sitä hienosti hyväkseen ja käytännössä sillä varmisti sen kilpailun voita. Olisiko se tullut mieleen tai sitä olisi tehty, jos olisi ollut tulospiilossa? Ei. Joten tässä yksi esimerkki siitä, miksi tämä niin kuin toimii. Haluaisi lisää esimerkkejä? Anna tulla. Joo. No sitten on Suomen mestari Heidi Laine. Siis useamminkin sanonut, että on pelannut noin viimeiset hetket tietämättä tulosta ja se oli kyllä jännä sitten, miten ne Lahdenkin viimeiset hetket meni, että jos hän ei tosiaan niin kuin tiennyt tulosta tokavikalla väylällä, taisi tulla niin, että siinä Evelina tasotti sen. Ja sitten ennen vikaväylä oli käynyt jotain keskusteluakin kädinsä kanssa, ja sitten sieltä kyllä oli tullut semmoinen, niin kuin, että sä teet tällä tiedolla mitään. No tällä kertaa se periaatteessa kyllä sinänsä piti munkin mielestä kyllä paikkansa, eli se vikaväylähän oli vähän semmoinen, että ei siinä varmaan nyt oikein mitään muuta missään tilanteessa olisi pelattu kuin sitä kolkkua. Niin, juu. Eli siinä mielessä se oli kyllä, niin kuin, kyllä kädiltä ja Heidiltä siis yhtä lailla tossa hyvä päätös. Mutta aika usein tuossa mun mielestä kyllä jättää, niin kun, se tilanne voisi olla vähän toinenkin, että siinä pitäisikin yrittää jotain sillä väylällä. Et ehkä hänkään ei aina ole katsomatta, mutta on useamman kerran kyllä maininnut, että ei tiedä tulosta. Ja näin on muitakin pelaajia, jotka on sanonut, että pelaa ihan tarkoituksella, että ei tiedä tulosta ja katsoo sitten, mikä se tilanne on sen jälkeen. Niin mä en vaan ihan niin kuin tajua tätä, että mulla sitä ajattelee, että se on, onko se semmoista pelottaa. Niin. Ei halua tietää, että se vaikuttaa sitten siihen suoritukseen. Sitten taas toisaalta on mainittu, että heillä kyllä on itse asiassa ihan henkinen valmentajakin, niin onhan tämä asiakin nyt varmasti siinä käyty niin kuin läpi, että kannattaako siitä tuloksesta olla tietoinen vai ei. Ja pitää just sanoa myös se, että mä en tiedä, onko se heillä aina tämä. Mutta useamman kerran muistan, että on maininnut, että en tiennyt yhtään, mikä on tulos. Ja no joskus tulee voittajana maaliin ja joskus ei ole tullut voittajana maaliin sitten. Ja tossa toki, eihän Heidi voittanut tuota ton takia, vaan sehän voitti nimenomaan vasta sitten, kun se tiesi tasan tarkkaan, mikä on tilanne. Sudarissa Evelinaa vastaan. Tiesi ihan varmasti, mikä on. Siinä ei voi olla tietämättä tilannetta. Ja heti tokalla Heidi jo naulas sen tilanteen. Sillähän meni vaan paremmin se. No nyt mä vedän mutkia suoraksi, mutta että sehän toimii ihan hienosti, vaikka tiesi tasan tarkkaan, että okei, nyt on se tilanne, että kun mä laitan sisään, niin mä oon Suomen mestari. Ja sehän oli hyvä putti vielä, ihan niin kuin tasan keskellä, ei mitään. Et ei se ainakaan siinä näkynyt se tilanteen tiedostaminen millään tavalla. Totta kai sulla oli asia erikseen, koska kuten sanoin, ei siinä voi olla tietämättä. Että sitten se pitää vaan niin kuin jollain tavalla ratkaista mieluummin omaksi edukseen. Mutta semmoinen, vähän toisenlainen, että silloin tällöin kuulee ja aina vähän ihmetyttää, koska mun mielestä pelaajat jättää vaan niin kuin siinä mahdollisuuden hyödyntämättä. Sitten olisi vielä kolmaskin keissi, mutta sanon vaan välissä, jos oli niin, jotain mielessä. Niin, siis se, että just toi, että mun on vaikea kuvitella, että jos siinä on kuitenkin tänä päivänä näissä isoissa kisoissa on myös se tulostaulu siinä, kannetaan yleensä mukana ja näin, niin silleen, että no en tiedä, pelaat voitosta siinä, niin on se ehkä vähän, että kysynyt pitäisi. Varmasti moni ajattelee, no, että sit se, jos tietää, että okei, no, jos tämä menee sisään, niin, tai tämä on pakko laittaa, että pääsen, tai niin kuin, että joo, mutta kyllä se vaan urheilus niin kuin on tiettyjä, se on lätkässä
Game 7 ja saat rankkarin tai futiksessa pilkkukisa, niin kyllä, kyllä ne tietää. Niin. Ja tavallaan, että niin se vaan menee urheilussa, että se on niinku, mutta toki se on jollekin tuommoinen ehkä, niinku, että no pelataan vaan omaa peliä, vaikka mä väitän, että kysin niinku, no en tiedä, voiko oikeasti joku olla, että ei mitään käsitystä. No sitä mäkin mietin. Mä en ikinä ole edes pysty, niin kuin, vaikka kuinka yrittäisi, niin jotenkin tuntuu, että aina on kyllä aika tietoinen. Niin. Ja sitten kun sanoit, että nykyään se vielä niin kuin saattaa lukea siinä naamaneissa, että luulisin, että sekin on vaikeaa, että pitää koko ajan tiedostaa, että missä se tikkari menee, että mun täytyy nyt mennä tikkarin takana koko ajan tai näin. Ja olla niin kuin, se on hankalalta, se kuulostaa ylipäätään, että miten se edes onnistuu. Mä oon miettinyt ihan samaa. Sen mä jotenkin ymmärrän, että sanotaan, että jos sä oot vaikka kisassa 15-20 siellä sijoilla, jos sä niin oot sillä, että ei mun tarvitse tietää, että mä nyt yritän vaan pelaa niin hyvin kuin mä pystyn, silleen, että sä et voi voittaa, sä et voi päästä podiumille, niin sit sä voit vaan pelata sitä sun omaa peliäsi, koska sitten se niinku riittää, mihin riittää, mutta toi tollanen, niinku, sit kun tavallaan kukaan ei pelaa, kun sä oot siellä 18, että no et seiftaaks mä nyt tänne, että mä oon 18 enkä tipu 9, tavallaan, että siis silleen, että niille ei ole silleen mitään väliä, mutta sitten toi niinku, sit kun pelataan oikeasti mitallista tai pokaalista, niin kyllä siinä tulisi tietää tilanne, koska frisbeegolfia voi pelaa aika monella eri tavalla, niin kuin noi väylät ja ennen kaikkea väylät, miten ne rakennetaan tänä päivänä, niin kyllä sinne loppupäähän myös yritetään rakentaa vähän sellaista draamaa. Joo. No just tämä, ja sitten se viimeinen esimerkki, mikä mulla onkin, niin on vähän tämmöinen hybridi ja ehkä alleviivaa sitä, että varmaan se paras on niin kuin elää pikkusen tilanteen mukaan. Toi mitä sä sanoit, ja sitten tämä esimerkki, että Jesse Nieminen olisi EM-kisoissa mun mielestä sanoi, että 16 asti taisi pelata niin kuin tietämättä. Tiesi vaan, että nyt menee ihan hyvin. Dennis Augustson menee tuolla. Sitä ei voi saada mitenkään kiinni. Okei, tähän asti on mennyt aika hyvin. Että tässä nyt voisi olla sit varmaan se kakkossi aika lähellä. Sitten kurkkas 16 ennen pitkää puttia korotettuun koriin. Yritänkö vai pidänkö alle? Ja katsoa, että okei. No tässä on nyt semmoinen tilanne, että mä voin heittää tämän tuohon alle, pari viimeistä väylää mä todennäköisesti hoidan ihan hyvin, ja pisti alle, ei ottanut siitä sitä niin kuin mahdollisuutta, tai ei tullut se mahdollisuus peliin, että lähtee runaamaan korotettuun koreen ja ala- tai yläraudasta joku trollit kauemmas, ja sitten seuraavakin putti ohitteen, vaan heitti siihen alle ja otti siitä varmaan paariin, ja pelasi kaksi viimeistäkin väylää onnistuneesti, otti hopeen itselleen, eli toi on tietysti se fiksoin, että vähän tilanteen mukaan justiinsa, ja kyllä mä niin uskon, että ihan Heidi, joka tuossa mainittiin, ja moni muukin, joka on sanonut, että en mä tiennyt tulosta, niin aivan varmasti on tilanteita sitten, että on just tollain sitten kattonut ennen paria viimeistä väylää, että miten sitten se nyt kannattaa tehdä. Mutta kuitenkin, kun hot takeen luonteeseen kuuluu, että vähän niin kuin pitää joku kantaa ottaa, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että heitetään nyt se tulospiilo roskiin. Ja ei niin, niin monta hyvä, helppo keksiä niin monta esimerkkiä, mutta onko se hyviä esimerkkejä, mutta esimerkkejä, niin kuin, että eihän 100 metriä juosta pikajuoksua, eihän sitten juosta silmä kiinni. Ja sitten pitää tietää se, että onko se nyt siinä niin kuin vielä rintarinnanko ollaan, vai onko tässä jo, niin kuin, voiko tuulettaa jo, että onko me niin paljon edellä, vai pitääkö pinnistää vielä ja heittäytyä niin paljon kuin lähtee. Tai niin kuin hiihdon väliaika lähdössä. Mitäs sitten, jos se valkku ei huutaska siitä ladun varresta, että mikä tilanne, niin mä vedän vähän omaa hiihtoa. Niin, vähän ikävä siinä nyt sitten olisi niin kuin, no en tiedä, pitäisikö mennä kovempaa, kun ei mitään hajua. Että sillain niin kuin, kyllä mä nyt niin kuin edelleen pysyn siinä, että pikkusen henkistä kanttia pitää sen verran olla, että tietää sen tilanteen ja siitä huolimatta hoitaa homma. Niin kuin Heidi hoiti esimerkiksi Sudarissa ja Lisotte hoiti, kun tiesi, että no niin, nyt voi tehdä tällainen. Ja Nieminen otti sen maksimin, mikä tuossa kohtaa oli enää mahdollista ottaa sillä, että tiesi. Niin kyllä se, unottakaa se tulospiilo. Kyllä. Joo. Se nahka paksuuntuu kyllä siitä, kun muutaman kerran ottaa turpaan jännittää. Kyllä se sitten sieltä tulee jossain kohtaa se, kun ei enää jännitä. Sitten se on pelkkää pyttyä pytyn perään. Näin se on helppo taas täältä sohvalta huudella. Tällainen näin niin kuin, se on amatöörinä. Niin. Niin.
mikäs tässä totuuksia paaluttaessa. Se on juuri näin. Tässä kohtaa on aika kiittää kuuntelijoita tämänkertaisesta jaksosta. Kiitos, kun olitte taas mukana. Ja ensi kerralla sitten uudet aiheet ja uudet hot takeit. Eikö näin? Just näin. Kiitos taas tästä kuuntelijoille ja ensi kertaa ja oikein hyvää syksyä ja loppuvuotta. No syksyä nyt ensin kaikille. Hyvä. Ensi jakso. Morjes. Moro.